Vau, onpa hienoa. Onko se hieno? Mutta nämä on sanonut kyllä äiti jo, heidän ekasana. Oli äiti? Joo, joo. Onneksi. Olisi ollut kurja, jos olisi ollut joku muu. Niin, ja sehän pätee teihin molempiin, eikö niin? Kyllä. Kyllä. Se oli siisti. Oli. Se oli hyvä päivä. Ja tässä on meidän kaksoset, Elsi ja Sulo. Ja me pidetään kaksi äitiä ja kaksoset nimistä YouTube-kanavaa. Ehkä kuitenkin tuli perustettua toi vlogi vähän siltä pohjalta, että haluaa, että ihmisille se olisi enemmän normaalia. Just näitä lapsia varten, että kun ne menee kouluun tai tarhaan, että niitä ei tarvitsisi olla se, joka opettaa kaikille, että mikä tämä perhemuoto on. Että se olisi niin kuin enemmän jo selviö. Millaisen vastaanoton teidän perhearki on saanut sitten? No siis ihan aluksi tuli jonkin verran sellaisia tosi inhottavia kommentteja. Sellaisia, että kuuluisitte keskitysleirille ja sellaisia tosi, tosi kamalia. Mut sitten jotenkin sen jälkeen, kun he oli saanut niinku nämä höyryt niinku ulos, niin sitten jotenkin se rauhoittui silleen, että kyllä mun mielestä me ollaan ihan hyvä niinku vastaanotto saatu. Kyllä. On semmoinen lämmin ja semmoinen rakkauden täyteinen fiilis siitä, että niitä on oikeasti kiva lataa sinne. Alussa, kun meidän vauvat oli just syntynyt, niin tuli jonkin verran sellaisia kysymyksiä, että miten me uskalletaan perustaa perhe, että eikö me pelätä, että meidän lapsia kiusataan koulussa. Ja se on just semmoinen, mitä me haluttaisiin niinku viestiä, että se on tärkeää, että sä elät itse niinku oman näköistä elämää. Todellakin. Ja ei voi varautua siihen, jos joku toinen ei osaa käyttäytyä. Kun ei saa kiusata mistään syystä. Ei ole semmoista syytä. Niin. Onko Suomessa niin kun naisparille esim. Helppo saada perhettä? Niin, no siis naispareillehan on niin kuin tietysti helpompi kuin vaikka miespareilla. Mutta se esimerkiksi, että me jouduttiin menee niin kuin yksityiselle klinikalle. Nyt me ollaan matkalla inseminaatioon. Saatiin tänään varattu meidän luovuttaja. Ja kohta on Ellan vuoro. No nythän noi sairaanhoitopiirit on siihen sitoutunut, että ne myöskin naisparei hoitaa, mutta toivoisi, että se niinku muuttuu käytännöksi mahdollisimman nopeasti, koska on se myöskin paljon kalliimpaa mennä sinne yksityisiin hoitoihin. Me kartoitettiin niitä klinikoita ja sitten käytiin yhdessä paikassa ennen sitä, mikä me valittiin, niin siellä tuli vähän kurja fiilis, koska se ensinnäkin se lääkäri puhui vaan mulle, kun me sanottiin, että hoidot tulee mulle. Ja sitten se jotenkin asenteet kuulosti siltä, että ei voida jatkaa, niin sitten jouduttiin vaihtaa, että on siellä vielä kuitenkin vähän semmoista nihkeyttä havaittavissa. Niin ja se on varmaan aika niinku, riippuu siitä lääkäristä nimenomaan, tai henkilöstä. Nimenomaan, että esimerkiksi tämä klinikka, mihin me mentiin ja tämä lääkäri, niin se oli niinku aivan ihana tyyppi. Joo. Ja jos me koskaan hommataan lisää lapsia, niin me mennään ehdottomasti sinne. Sit ei tätä mikrofonia. Tee vilkutella. Pärjäät sä sulla siellä kaikki hyvin. Chill. Voisi sanoa, että sateenkaariperhe on ihan yhtä tärkeä kuin mikä tahansa muu perhe. Niin kun on siis mun elämän parasta aikaa ollut. Samoin. Tää vuosi, kun he on ollut meidän kanssa. Do it. Nyt se high five. Just high five, come on.